ottaa videokuvaus ja vaikka sattuu räjähtää. Palaa nyt edes kunnolla koko auto. Joo. Nyt kun kysytään, että minkä takia spinnasi siinä, niin sanotaan, että kun se ajorit meni sekaisin, kun oli niin paljon keltaisia lippuja. Niin joo, että kun siinä tuli just keltainen lippu, että oli vähän niinku pakko sitten sinne vähän. Niin, vähän höllätä. On tuo hauska tuo riftaaminen. Joo, se on ihan kyllä mukavaa kanssa. Vaikka ei tuo nyt riftaamista ollut, mutta silleen niin kuin mitään muuta jo, niin kivan näköistä. Niin. On se varmaan mukavaa, kun on semmonen kunnon peli ja sitten kun osaisi vielä ajaa ja... Paskimmat renkaat. Niin. Tässä on kumminkin 225 kunnon lukko mikä pitää, niin siinä on aika paljon sitä rengaspinta-alaa loppuun. Joo. Kauhea kokoutuminen sinne. Ottais vielä Audi videokuvaa.